Tää kattoon on ihan rutussa. Nyt päästään seuraamaan meidän pakunostoa. Käytiin koeajamassa useampaa autoa. Ensin mentiin Mersun Sprintereitä, mutta ne olivat liian ruosteisia ja korjaustöihin olisi saanut käyttää paljon aikaa ja rahaa. Päädyttiin lopulta Ford Transitin pitkä- ja korkeamallisiin autoihin. Ne olivat samassa hintaluokassa uudempia ja vähemmän ajattuja kuin Sprinterit. Korkeus riittää eristysten ja sisäkaton jälkeenkin seisomiseen. Pituus antaa tilaa keittiölle, sängylle ja suihkulle ilman, että pitää tinkiä säilytystilasta. Autoja löytyy monenlaisia, tarkkana sai olla. Yhdessä katto oli rutussa ja toisessa vuoden 2020 Transitissa oli vaihdelaatikossa vikaa. Lopulta löydettiin 2019 vuoden Transit. Huolloita ei silti olla säästytty, mutta niistä lisää myöhemmin. Käytiin Vantaalla koeajamassa kahdesti. Paku oli helppo ajaa ja kokonsa nähden yllättävän ketterä. Kovemmissa vauhdeissa huomasi tuulen vaikutuksen ihan eri tavalla kuin henkilöautossa. Toisen koeajan jälkeen maksettiin varausmaksu, neuvoteltiin kauppaan uudet renkaat ja Paku meni katsastukseen ja pesuun. Noin viikon päästä haettiin Paku, saatiin avaimet ja lähdettiin ajamaan kohti Tamperetta. Mutta kovin pitkälle ei päästy, kun koelautaan syttyi ensimmäinen vikakoodi. Ei auttanut muuta kuin soittaa myyjäliikkeeseen. Ostettiin Eskontaan auto ja heti motorilla tuli eka vikakoodi vastaan. Joo, ei nyt mikään ihan maailman paras aloitus. No ei kyllä.